Tällä videolla esittelemme Itä-Suomen yliopiston humanistisen osaston hakukohteista englannin kielen, ruotsin kielen ja venäjän kielen. Ja kerromme, miksi kannattaa hakea opiskelemaan näihin hakukohteisiin juuri Itä-Suomen yliopistoon. Konnichiwa, hei! Olen Elna ja työskentelen Itä-Suomen yliopistossa ruotsin kielen yliopisto-opettajana. Terve, hallo! Olen Arianna ja opiskelen englannin kieltä ja kulttuuria. Privet, hello! Olen Alexander ja olen yleisen kielitieteen lehtori. Hei, salut! Minä olen Juuso ja olen amanuenssi, eli käytännössä niin kuin opinto-ohjaaja. Kun kielet ja kulttuuri kohtaavat, tarvitaan yhä enemmän tyyppejä, joilla on monipuolista ja uudistuskykyistä asiantuntemusta. Nykyään työelämässä meillä tutkitaan ja opetetaan sitä, miten kielet ja kulttuurit kohtaavat, tuottavat merkityksiä ja vaikuttavat meidän kaikkien elämään. Humanistina sinusta tulee kulttuuritieteiden, käännöstieteiden, kotimaisten kielten tai vieraiden kielten ammattilainen. Itä-Suomen yliopiston humanistisen osaston iskulause on yksi tutkinto, 1000 ammattia. Se tarkoittaa, että humanisti voi filosofian maisterin papereillaan työllistyä mitä moninaisimpiin ammatteihin, sillä meitä, viestinnän ja kulttuurin asiantuntijoita, tarvitaan yhteiskunnassa hyvinkin erilaisilla aloilla. 1000 ammattia ei ole oikeasti edes liioittelua. Tässä on vain pieni otos niistä toimenkuvista, joissa humanististen koulutusten saaneet ihmiset tänä päivänä työskentelevät. Myös vieraiden kielten opiskelijat työllistyvät paitsi opettajiksi ja kääntäjiksi, myös vaikkapa kustannusalalle, liike-elämän palvelukseen, yrittäjiksi, tutkijoiksi ja monenlaisiin kansainvälisiin tehtäviin. Ja Itä-Suomen yliopistolla voit räätälöidä sen tutkintosi vastaamaan juuri niitä sun haaveita, mitä sulla elämässä löytyy. Itä-Suomen yliopiston eli UEFin humanistinen osasto sijaitsee Joensuun kampuksella ja yhteishaun hakukohteissa meillä on englannin kieli, kulttuuri ja kääntäminen, sitten on ruotsin kieli ja venäjän kieli. Englannin hakukohde on nimeltään englannin kieli, kulttuuri ja kääntäminen, koska opintojen alkuvaiheessa opinnot ovat kaikille samat. Tutustut siis niin kielen tutkimuksen, kirjallisuuden kuin monikielisen viestinnän keskeisiin sisältöihin. Valitset pääaineesi kuitenkin jo kandivaiheessa ja suuntaudut joko englannin kieleen ja kulttuuriin tai kieleen ja kääntämiseen. Meillä kehityt englannin kielen ammattilaiseksi, jolla ovat hallussa niin erilaiset viestintätilanteet kuin kielen ja kulttuurin asiantuntemus. Englannin kielestä ja kulttuurista voit valmistua kieltenopettajaksi tai erikoistua sivuainevalintojasi pohjalta esimerkiksi kauppa- tai yhteiskuntatieteisiin, datatieteisiin, kulttuurin tutkimukseen tai kirjallisuuteen. Englannin kielen ja kääntämisen asiantuntijana sinusta tulee monikielisen viestinnän monitaituri. Ruotsin kielessä hakukohteena meillä on ruotsin kieli ja kaikilla opiskelijoilla on pääaineena myöskin ruotsin kieli. Toki mahdollisuuksia ja suuntautumisvaihtoehtoja opinnoissa sitten löytyy. Ja seuraavassa vähän lähemmin ruotsin kielen opinnoista. Ruotsin kielen ja Pohjoismaiden asiantuntija tosiaankin tarvitaan. Meillä opiskellessasi saat sujuvan kielitaidon sekä opit luontevaa asiaviestintää. Sinusta tulee ruotsin kielen asiantuntija, joka voi toimia erilaisissa ammattitehtävissä ja viestintätilanteissa. Opiskelu meillä on tosi monipuolista ja opetusaktivoivaa. Pääset kehittämään kielitaitoasi tehokkaassa ja mukavassa pienryhmäopetuksessa. Opintojen aikana voit sitten suuntautua oman mielenkiintosi mukaan. Voit hankkia esim. Aineenopettajan pätevyyden tai sitten suuntautua muuksi kieliasiantuntijaksi, esimerkiksi kääntäjäksi. Veneen hakukohde on nimeltään veneen kieli. Pääaineet ovat venäjän kieli ja kulttuuri sekä venäjän kieli ja kääntäminen. Nykyään venäjän imago on huono, mutta se ei tarkoita, että venäjän kieli on myös jotenkin huono tai tarpeeton. Venäjä on kaikista slaavilaisista kielistä eniten puhuttu kieli. Ja esimerkiksi kaikista slaavilaisten kielten laitoksista venäjä on eniten edustettu kaikkialla maailmalla. Jos haluat esimerkiksi uran venäjän kielen tai kirjallisuuden tutkijana, niin tämä oppiaine on sinulle sopiva. Ja samalla tavalla kuin englannin kielen tai ruotsin kielen oppiaineissa, opintojen aikana voi hankkia aineenopettajan pätevyyden tai kääntäjän ja tulkin ammattitaidon. Jokaisen tutkintoon kuuluu myös muita kuin pääaineen opintoja. Sivuaineilla voi suunnata tutkintosi oman kiinnostuksesi mukaan. Esimerkiksi kielen opettajaksi suuntautuvat suorittavat muun muassa opettajan pedagogiset opinnot sivuaineena. Meillä voit opiskella sivuaineena useita eri kieliä, kääntämistä,
kielen ja kulttuurin tutkimusta. Lisäksi pääaineena opiskeltavia aineita voi opiskella myös sivuaineina. Englannin kieli ja kulttuuri, englannin kieli ja kääntäminen, ruotsin kieli, suomen kieli, kirjallisuus, venäjän kieli, perinteen tutkimus ja kulttuurin tutkimus. Meillä on vapaa sivuaineoikeus, eli voit valita sivuaineita myös yli tiedekuntarajojen. Eli Humiksella etukujoukkoon, koska jokainen nähdään yksilönä. Ja mulla on ollut tosi kotoisa olo Humiksella. Mä heti kun mä aloitin mun opinnot, niin tuntuu, että nyt mä oon löytänyt sen yhteisön, mihin mä kuulun. Ja heti oli semmoinen tavallaan vastaanotettu ja tervetullut olo siellä. Että mä oon nauttinut mun opinnoista tosi paljon. Ja täällä näin henkilökunta oppii tuntee sut ja sä opit tuntee henkilökunnan. Eli mä aina moikkailen mun professoreita käytävillä, kun niihin törmää ja vaihdellaan kuulumisia siellä. Ja oma opettajamalli takaa sen, että kaikki saa sitä henkilökohtaista ohjausta ja tukea, mitä ne tarvii läpi opintojen. Eli jokaisella ryhmällä on oma opettaja, johon saa ottaa sit yhteyttä ongelmatilanteissa. Ja käytössä on toimintamallit omien ammatillisten tavoitteiden konkretisoimiseksi. Eli se, että sulla on sitä tukea ja ohjausta tarjolla, että jos sulla on tietty ammatti, mihin sä haluat, tai tietty ala, mihin sä haluat suunnata, niin opettajat kyllä osaa neuvoa, että millaisia sivuaineita siihen kannattaa esimerkiksi ottaa. Ja se on aika pitkälti, että minkä takia mä valitsin just englannin kielen ja kulttuurin opinnot on, että mä halusin sellaista vapautta valita ja suunnata sitä omaa tulevaisuutta, ilman, että mun tarvii just opinnot aloittaessa päättää, että mihinkä mä haluan valmistua. Et siinä on vähän semmoista rajaa työntää ja miettiä vielä opintojenkin aikana, vaikka samalla hankkii sitä asiantuntijuutta itselleen. Ja nämä opinnot sopii sellaisille ihmisille, jotka haluaa oppia muista ihmisistä ja haluaa oppia muista kulttuureista ja siitä, miten muut kulttuurit vuorovaikuttaa keskenään ja miten muut kulttuurit vaikuttaa toisiinsa ja millä tavalla kieli toimii. Ja mä tykkään mun omista opinnoista niin paljon, että mä voisin tästä puhua vaikka puoli ikuisuutta. Ja mitä mun tulevaisuuteen kuuluu, niin mä en oikein vielä tiedä. Tosiaan mä oon asiantuntijalinjalla, eli musta valmistuu englannin kielen asiantuntija. Ja se mahdollistaa sen, että mä voin työllistyä lähes mihin vaan, koska englannin kielen asiantuntijoita tarvii ihan läpi maailman näinä hetkinä. No sitten vähän tälleen elämään Joensuun kampuksella, niin Joensuun kampushan on mun mielestä todella mukava. Ja etenkin Agora, eli tämä Humiksen oma rakennus, niin siellä on tosi mukava olla ja hengata kavereiden kanssa. Ja Joensuun kampus on muutenkin tiivis, kaikki kampusrakennukset on ihan kävelymatkan päässä toisistaan, eikä tule mitään sellaisia hätiä, etteikö kerkeisi luennolta toiselle mennä. Ja muutenkin Joensuun kampuksella on tosi viihtyisiä itseopiskelutiloja ja siellä on sitten, voi kavereiden kanssa mennä kampukselle opiskelemaan, koska kaikki tietää, että kampuksella tapahtuu enemmän opiskelua kuin kotona. Ja tosiaan Joensuu on aito opiskelijakaupunki, koska todennäköisesti joka kolmas vastaantulija on opiskelija. Meitä on oikeasti todella paljon täällä. Ja kampusalue on tässä ihan kaupungin ytimessä, eli kävelymatkan tai pyöräilymatkan päässä, mistä tahansa asunnosta melkeinpä. Kaikki on lähellä toisiaan. Mä aina sanon, että minnekä ei pääse pyörällä tai bussilla, niin se ei ole välttämättä ihan niin oleellista. Ja kaupunki on täynnä tapahtumia ja tunnetuimpana tietenkin Ilosaari Rock. Ja kesällähän tapahtuu sitten ihan muitakin tapahtumia, jotka on tosi mukavia ja mihin pääsee osallistumaan. Eli katsotaan sitten vähän, että miten näihin Itä-Suomen yliopiston vieraiden kielen hakukohteisiin haetaan. Eli tosiaan kaikki nämä, mitä me ollaan esitelty, löytyy yhteishausta keväällä. Ja opintopolku.fi on sun portti näihin, että miten sä löydät nämä hakukohteet. Eli tosiaan sieltä löytyy englannin kieli ja kulttuuri, ruotsin kieli ja venäjän kieli, kaikista näistä kandidaatti ja maisteri. Sieltä sä myös voit tutustua meidän valintaperusteisiin, eli löytyy tarkemmat tiedot esim. Todistusvalintaan ja valintakokeisiin liittyen sekä etävalintakursseihin. Ja sieltä sitten pystyy sähköisesti hakemaan koulutuksiin, kun yhteishaun aika koittaa. Meiltä löytyy myös toinen video YouTubesta. Hakukohteena siellä esitellään suomen kieltä, kirjallisuutta, kulttuurin tutkimusta ja logopediaa. Koulutusohjelmien esittelyt löydät humanistisen osaston verkkosivuilta. Lisäksi voit tutustua opiskelijoiden kokemuksiin, millaista on opiskella Humiksella ja Itä-Suomen yliopistossa. Tervetuloa Joensuuhun!